löi silloin kun. Aleksi Rassilasta haavat ykköspesälle. Nyt lyömään numerolla 4. Atte Kortehista Ruutuo Jymy. Eikö taata Kairoin? Suomen nopea. Atteen ensimmäisellä poimii Aleksanteri Huotari. Tää on se pikkuinen, tää on ihan sika. Toinen Aleksi ensimmäinen palo kotiin pesään. Tämä syöttö on väärin. Kortistosta haavat ykköspesälle. Nyt tulee lyömään Jokeri 12. Vertsi Kovinaho, Pattion urheilija. Ja Vertillä tuollainen kovin kolmosmainen viistorönti kolmospuolelle. Ykkös-kakkostilanteessa tulee lyömään Jokeri 10, Onni Risku, Urvo Jymy ja näin kannattajat vaan kättä yhteen. Hieno näpäydys Ollilta. Takapesä täyteen. Hienosti liikkuu Elmo Peltonen. Riskusta haavat ykköspesälle. Tässä vaiheessa lyömään numerolla 5 Juho Tuukkari Kankaanpää Maila. Ei sitä voi ottaa. Se kun tulee maahan. Mieluummin päästän ohi. Juhon ensimmäinen lyönti on kakkosjatkeena laiton. Ei kun vaan Juhollekin kättä yhteen. Juho saavat ykköspesälle. Nyt lyömään Niskamäki Viita. Ei ole Maila Jussi. Ota nyt korkeaa. Niskalta hieno näpäytys kakkosrajaan. Yhdellä palolla ajolähtöä tulee selvittelemään. Numerolla 11 Ilmari Laitila, H. Pyry. Ensimmäisen lyönnin poimii Aapo Kinnunen. Ei kyllä kerkeä tällä kohtaa. Toinen palo koti pesään. Sitten laitetaan nostaa palloa taivaalle 2 haavaa. 0-6 tilanteessa lyömään. Numerolla 7 Niklas Paha Ylivieskan Kuulo. Niklaksen ensimmäisen löydin poimii Aapo Kinnunen. Niklaksesta haavat ykköspesälle. Lyömään numerolla 8. Kolsta herralla. Himmeli veto. Loistavasti liikkuu idän ulkokenttä.
Tämä lyönnin poimii Elias Huttunen.